Lämpiä vähän aikaa. Hyvät ihmiset, tervetuloa. Me otettiin tässä pieni varaslähtö, niin kuin huomaatte, tälle Gospel-festivaalien torikonsertille. Tervetuloa ne, jotka tulitte siihen täsmälliseen aikaan kello 11 myöskin mukaan. Tapani Sopanen ja Saalin Brass Band jatkaa tässä vielä parikymmentä minuuttia ja sitten varmaan tuosta sitten Blues Town Lightsin pojat pääsevät myöskin lauteille kohta soittamaan. Gospel on iloinen asia, evankeliumihan se tarkoittaa suomeksi ilosanomaa, ja iloista musiikkia on varmaan tässä jatkossa lupa. Saalen Brass, jos ei kaikki kuulu, niin on 30-luvulla perustettu helsinkiläinen brassbändi, toimii Saalen seurakunnan yhteydessä ja esiintyy sitten myöskin luterilaisissa seurakunnissa ja monessa muussakin paikassa. Indonesia ovat tuossa seuraavaa matkaa suunnittelemassa ja Pohjois-Koreassakin ovat käyneet voittamassa palkintoja, että tämmöinen bändi meillä on nyt tässä esillä. Tapani jatkaa tästä. Joo, oli tosi mukava saada kutsu tänne Gospel-festareille Joensuuhun. Meillä on sellainen motto tässä porukassa, niin kuin näette, että me ollaan tämmöinen poikasoittokunta, jossa on kolme tyttöä. Meillä on sellainen motto, että ilon kautta. Tytöt esiin! No niin, tytöt, nouskaapa ylös sieltä. No niin, olkaa hyvä. Hei, tää on tyttö Juhana. Leikattu pois. Meidän ikähaarukka tässä bändissä on 14-78 vuotta, että me ollaan koko perheen bändi. Ja
nuorempia ihmisiä tietysti mukaan, ja nyt me rekrytoidaan teille tämä hyvä rumpali Helsinkiin. Seuraavaksi me soitetaan semmoinen marssi kuin Warming Up. Meillä on täysi pitkä konsertti helluntaiseurakunnan kirkossa, jonka osoite on jossakin Joensuussa. Niinivaarantie 26. Tervetuloa kuuntelemaan meitä. Tosi mukava hetki tuolla yhdessä. Ja nyt me vielä soitellaan sitten jonkin aikaa. Seuraava kappale on sellainen, jonka monet ihmiset tuntee eri nimillä. Jotkut tuntee, että Pikkumatin autosta on kumi pohjennut, ja jotkut muut tuntee, että jollain muulla, mutta me tunnetaan se nimellä Glory, Glory, Halleluja. Thank you.
Mitä se Seuraava kappale on sellainen aikamoisen sykkivä. Vähän toisenlainen kuin meidän muut kappaleet. Ja sen nimi on Tien kuningas, King of the Road. Tämä seuraava kappale on nimeltään Airport, eli lentokenttä, joka on tullut tutuksi tietysti porukalle, joka on matkustanut tuolla eri puolilla ja tietysti töittenkin puolesta monille.
Ja sen jälkeen me soitetaan sellainen kappale, johon meille tulee kaksi trumpettisolistia, eli meille tulee tänne Joensuun oma poika Pentti Martiskainen, joka on Evakossa Helsingissä, ja sitten Esa Hiltunen, joka on Helsingissä. Hiltunen Esa on siitä mielenkiintoinen henkilö, että hän täyttää meidän orkesterista lähes 20% yksin. Nimittäin hän itse soittaa tuolla ykköstrumpettia ja sitten hänen tyttärensä Sofia on tuubisti. Ja Amanda soittaa tuolla, toi blondi soittaa tenoria. Ja sitten Matias, joka on fantastinen rumpali meillä, niin hän on nyt Suomen armeijan rumpalina ja tuolla parateissa rummuttelee, niin ei ole päässyt mukaan. Ja sitten vielä heillä on mukana Heli, joka on tuolla toi äärimmäisen kaunis nainen, joka on ihmettelemme, että Esa on hänet saanut, mutta hän on Esan vaimo. Ja Hiltusen perhe on fantastinen, on kiva. Antakaa aplodit Hiltusen perhe. Thank you.